kirjastoissa toimivat tärkeiden keksintöjen kokeilupisteet saavat uuden palvelun. Ja tänään meillä on esittelyssä matematiikan oppimissovellus, jonka esittelee meille Ismo Hautala Camilog Oy:stä. Hei. Alkuun voisit kertoa meille kaikille, että mistä tässä ratkaisussa on kyse? No eniten tässä ratkaisussa on kysymys siitä, että me voidaan lapsia auttaa ymmärtämään matematiikkaa uudenlaisella tavalla. Ja nimenomaan kokeileminen on tässä se juttu, että lasten on hyvin helppo kokeilla, että miten laskutoimitukset ja numerot toimii. Ja miten tämä toimii käytännössä, tämä ratkaisu? Käytännössä tämä toimii sillä tavalla, että jos lapsi näkee tässä taulussa erilaisia laskutoimituksia, niin hän jatkuvasti näkee, miten ne muuttuu. Esimerkiksi pluslaskut ja miinuslaskut, hän välittömästi näkee, että kuinka ne numeroarvot vaikuttaa laskutoimituksiin. Ja täällä on sitten muutamia erilaisia, jonka avulla lapsi voi kokeilla sellaisia asioita, mitkä ei ehkä vielä ole tuttuja. Kyllä. No, miten olet saanut alun perin idean tähän sovellukseen? No, ajatus lähti siitä, että kun mä juttelin matekan opettajien kanssa ja omien lasten läksyjä toisaalta katselin, niin lähti liikkeelle idea, että mä voisin kehittää työkalun, joka auttaisi heitä tekemään matematiikan tehtäviä koulussa tai kotona vähän uudella tavalla. Että auttaisi lapsia ymmärtämään matematiikan asioita helpommin. Ja mistä tämä voi sitten itselleen hankkia tämän sovelluksen? No, tämä on ladattavissa näihin iPad- ja iPhone-laitteisiin ja iPod Touch-laitteisiin ihan suoraan Applen App Store-kaupasta. Joo. Hyvä. Paljon kiitoksia. Ja tähänkin innovaatioon ja moneen muuhun tärkeään keksintöön voi tutustua kirjastojen kokeilupisteissä. Ja lähimmän kokeilupisteen löydät osoitteesta www.kokeilu.fi.